Moikka moi! Viikko sitten katsottiin toi valmis Violetti Altsu. Ja se tarinahan piti loppua niinku siihen, mutta sitten mua jäi tosiaan sitä videota tehessä viimeistellessä vaivaamaan pari semmoista teknistä asiaa ja vinkkiä, mitkä mä haluaisin jakaa teille. Ja toinen oli tämä, minkä mä ihan itse keksin. En, on, en, muista ainakaan missään nähneeni, että nuppineuloista on tehty tuohon sivun yläreunaan tommonen niinku koriste. Ja tässä mulla on aika vähän siinä nuppineulojen päällä tota paperia, niin sitten siinä näkyy toi nuppineulojen niinku haamut näkyy tuosta kangassuikaleen läpi, minkä mä olin siihen liimannut. Mutta nyt tässä videossa korjataan sekin probleema. Eli siihen käy nämä tämmöiset, mitä ennen sanottiin halpahalleiksi. Semmoisista kaupoista löytyy noita tuommoisia nuppineuloja. Ja sitten mulla on tuossa rasiassa tuommoisia vähän kalliimpia versioita, mitä mä en ole raskinut vielä käyttää mihinkään. Sitten leikkaat sopivan kokoisen, sun tarkoitukseen sopivan kokoisen paperipalan, johon mä tein sentin välein noi merkit. Ja siihen vaan tökätään ne nuppineulat tollain. Ja sitten se pala liimataan siihen kirjaan, mikä sulla on työn alla, sinne yläreunaan. Voisin toki laittaa sinne ulkosivuukin, mutta ei ehkä ihan alasasti, että sitä on helppo selata. Ja ihan reilusti saa olla sitä liimaa, että ne nuppineulat sitten varmasti tarttuu siihen liimaa kiinni, eikä lähde sieltä sitten hortoilemaan aikaa myöten. Ja tässä vaiheessa, kun sä painat ne sivut yhteen, kun se liima on vielä ihan märkää, niin on helppo säätää noin nuppineulojen korkeudet, koska niitä on muuten tosi vaikea saada samalle korkeudelle. No tässä vaiheessa toi säätö on helpointa tähän, tähän nyt, kun ne sivut on painettu yhteen. Ja sitten jos sä halu, et halua, että sieltä näkyy tosiaan noin nuppineolojen noin runkoosat läpi, niin sä voit molemmin puoli liimata vielä sivut. Eli siihen tulee yhteensä silloin neljä sivua tähän juttuun. Ja ennen sitä näiden ulomaisten sivujen liimaamista ne kannattaa maalata, koska ne on paljon helpompi maalata ennen kuin ne nuppineolat on siellä paikallaan, että sä sitten maalaa niitä nuppineolojakin ja painon alle kuivumaan. Ja mä tein tämän, korist, tai tämän, tämän, tämän mallikappaleeni tähän mun hapsujen kirjaa, mikä video oli joku aika sitten. Ja tähän hapsujen kirjaa tulee edelleen uutta tavaraa sitä mukaan, kun mä sitä sinne keksin, mitä laittasin. Ja sitten se toinen juttu, minkä mä halusin teille esitellä, on tämä solmimisnyöri. Eli tässä vihreässä kirjassa mulla on tuommoinen solmimisnyöri, minkä mä oon liimannut tonne kirjan kannen sisäpuolille. Se olisi mahtunut tuohon ulkopuolellekin, mutta mä en tajunnut sitä silloin. Ja vaikka mä käytän täkikluuta, mikä pitää kuin tauti, että ei pitäisi olla mitään riskiä, että se sieltä irtoo, niin mä en silti kauheasti sitä vihreätä uskalla kiristää, kun mä sitä solmin. Mutta tähän violettiin mä keksin. Mä tenkin palmikot siitä ohuesta tiimarin silkkinööristä, mikä oli se ikivanha. Ja ne palmikoitten hännät liimasin tonne kirjan kannen ulkopuolelle. Ja sitten en todella katso sisäpuolelle, vaan ulkopuolelle, niin sitten se kestää tätä vedon rasitusta ihan eri tavalla. Se voit ihan huoletta, ja siitä tulee kiva tuommoinen efekti tuohon päälle vielä. Sä voit ihan huoletti vetää sitä ja laittaa sen tiukkaa ja solmi kunnolla, koska se rasitus jää silloin siihen kirjan kansien, siihen paksujen pahvikansien ulkopintaa, eikä ole riskiä, että se narun, narun liimaus sieltä pettää ja hajottaa sen sun kauniin kirjan. Ja mä jatkossa meinaan aina laittaa ne ulkopuolelle ne narut. Sitten semmoinen ihan pikku että jos sulla ei ole semmoista leikkuualustaa tai muitakaan askartelualustoja, niin jälleen taas kirpputorille matka vie tai kierrätyskeskukseen. Ja sieltä löytyy useita tämmöisiä ruokailutabletteja, näitä kovamuovisia. Ei niitä pehmeitä, vaan tuommoista muovia, Sen päällä pystyy leikkaamaan ja se on helppo pestä askartelun jälkeen. Ja viikon päästä katsotaan tämä valmisteekirja. kirja Mulla ei ole mitään havaintoja, miten mä sidon tämän kasaan. Se ajatus oli ihan kesken, kun mä tota suunnittelin, mutta ehkä viikon päästä nähdään, miten mä oon siitä suoriutunut, että pysy kanavalla. Moikka!